Jep. Tässä olisi tämä tavoiteselvitys, eli lue se läpi, kirjoita se puhtaaksi. Sen jälkeen... Eikö tämä ole sisäasian osaston asia? Ei se enää hetkeä. Viime perjantaina konsernin hallituksen kokouksessa koko organisaation rakenne pistettiin uusiksi ja arvottiin tarot korteilla. Nyt sisäasiaosasto hoitaa myynnin, prosessiosasto hoitaa hallinnon ja hallinto-osasto hoitaa mainonnan. Aha. Eli nyt siis luet sen läpi, katot kirjoitusvirheet, kaikin puolin muokkaat siitä selvemmän. Sen jälkeen otat jokaisen sanan, vaihdat ensimmäisen vokaalin viimeiseen ja toisinpäin, paitsi jos sana on lauseen ensimmäinen, sit vaihdat vaan viimeisen vokaalin ja 2 itse valitsemaasi konsonanttia. Okei. Sen jälkeen kirjoitat koko tekstin takaperin, tulostat 164 tulostetta, teet niistä 34 paperilennokin ja ainakin 2 origamia. Sitten tuot 37 mun pöydälle ja 27 hallintahuoneen kahvipöydälle. Sen jälkeen mä tarkastan sun tekeleen ja sitten ensi perjantaina mä vien sen hallituksen kokoukseen ja siellä taas organisaatio arvotaan uusiksi ja kaikki alkaa alusta. Onks tää selkeä? Mua ei ole kyllä koulutettu tällaiseen. Joo, ei muokaa. Työn iloa. Kiitos.